Tällä kertaa käymme läpi lisää taruolentoja katsojien pyynnöstä. Jos et ole vielä nähnyt ensimmäistä osaa taruolennoista, niin käy ihmeessä katsomassa. Haluan sanoa tämänkin videon alkuun, että muistakaa suhtautua tietoihin varauksella. Jokainen saa uskoa itse siihen, mikä on totta ja mikä ei. Siirrytäänpä sitten suoraan asiaan. Kreikan mytologiassa on niin paljon erilaisia ja jännittäviä olentoja, että tältäkin listalta niitä löytyy. Kreikan mytologiasta peräisin olevat taruolennot ovat varmasti tuttuja monelle jo yläasteen historian tunneista. Hydra oli siis käärme, taikka lohikäärme, jolla oli luultavasti 9 päätä. Tarkkaa päiden lukumäärää ei ole tiedossa. Huhut kertovat, että päitä olisi ollut jopa 100, mutta yleisesti uskotaan, että päitä oli 9. Kaikista tärkein pää, joka antoi ikuisen elämän, sijaitsi suojaisimpana muiden päiden takana. Tätä päätä ei voinut leikata irti, vaan se täytyi murskata. Hydra oli erittäin vaikea tappaa. Nimittäin jos Hydralta leikkasi yhden pään irti, sen tilalle kasvoi 2 päätä. Hydran tappamista vaikeutti myös se, että Hydran hengitys oli myrkyllistä ja yksi henkäys saattoi tappaa aikuisen miehen. Hydra oli kaksijalkainen ja kaksikätinen hirviö. Sen kynsiensä kuvaillaan olleen kuin terävät veitset, jolla pystyi raatelemaan minkä tahansa elävän olennon. Hydralla oli myös häntä, joka oli täynnä teräviä piikkejä. Lopulta Herakles lähti tappamaan tätä hirvittävää petoa. Hänellä oli mukanaan hänen veljenpoikansa Lolaus. Herakles houkutteli Hydran ulos luolasta ampumalla luolaan tulinuolia. Hydran tullessa esiin Herakles otti Hydrasta kiinni, jolloin Hydra puolestaan otti kiinni Herakleksen jalasta yhdellä lukuisista päistään. Silloin Herakles sivalsi miekalla Hydralta sen pään irti, joka hänen jalkansa tarttui. Hän kuitenkin kauhistui nähdessään, kuinka sen tilalle kasvoi 2 päätä. Samalla hetkellä jättiläismäinen rapu tarttui saksillaan kiinni Heraklekseen. Herakles tappoi ravun, mutta joutui kutsumaan veljenpoikansa avukseen. Yhteistyöllä he sitten tuhosivat tämän hirviön. Herakles leikkasi pään irti ja Lolaus poltti soihdulla kaulan, jotta päät eivät pääsisi kasvamaan uudestaan. Viimeisen pään Herakles murskasi ja hautasi maahan. Taistelun jälkeen Herakles uitti nuolenpäät Hydran myrkyssä, tehden näistä kuolettavan vaarallisia. Tämä olento oli minulle itsellekin uusi ja varmaan monelle muullekin. Olento asustelee New Jerseyssä sijaitsevassa Pine Barrensin metsässä. Metsä on tiheä kasvuinen ja erittäin salaperäinen, siksi sinne ei kovin moni ole uskaltautunut menemään. Olennosta on ollut paljon haittaa vuosien varrella. Se on tappanut karjaa, muita eläimiä ja jopa ihmisiä. Olento on myös kauhistuttanut ihmisiä hulluuden partaalle, ajanut metsämiehiä ulos metsästä sekä järkyttänyt viranomaisia. Vaikka tästä paholaisesta onkin tuhansia havaintoja, niin siltikään sitä ei ole saatu koskaan vangittua. Tähän väliin haluan sanoa oman mielipiteeni, että jos olennosta on tuhansia havaintoja, niin pakkohan siellä metsän lähistöllä on olla jotain outoa. Havaintoja olennosta on jo intiaaniajoilta lähtien. Olennon nähneet ovat kuvailleet sitä näin. Se kävelee pystyasennossa, sillä on 2 karvaista sorkkaa, sen pää on kuin hevosella, sen kynnet ovat kuin piikit, häntä 2-haarainen sekä sillä on lepakkomaiset siivet. Olennon mystisyyttä lisää ne seikat, että joskus on kuultu kauhistuneita huutoja, vaikkei mitään näy, ja aamulla on löydetty outoja kappaleita kuolleiden eläimien vierestä. Olento kykenee lentämään ja sen on todettu pakenevan ihmistä, mutta poikkeuksiakin on olemassa. Löysin erään henkilön kiehtovan kirjoituksen liittyen tähän olentoon. Kirjoitus kuuluu näin. Olimme kävelemässä kämppäkaverini kanssa, kunnes kämppäkaverini alkoi kertoa minulle tarinaa Jerseyn paholaisesta. En ollut koskaan aiemmin kuullutkaan koko otuksesta. Tarinan mukaan olento sai alkunsa, kun eräs nainen sai tietää olevansa raskaana. Naisella oli jo monen monta lasta, eikä hän halunnut enempää lapsia,
joten hän kirosi lapsen ja huusi, että antaa lapsen vaikkapa paholaiselle. Kun lapsi sitten syntyi, se näytti oudolta. Lapsi oli siis muuttunut demoniksi. Ja heti syntymän jälkeen demoni lensi savupipun kautta läheiseen metsään, jossa se on asunut siitä lähtien. Kämppäkaverini kertoi myös todisteita demonin olemassaolosta, jolloin minua alkoi kiinnostaa asia vielä enemmän ja aloin selvittää muilta ihmisiltä lisätietoja tästä hirviöstä. Sain kuulla lähes aina saman tarinan, mutta monesti tarinassa oli jotain uutta ja kiehtovaa. Minusta oli todella outoa, että olennosta oli niin useita eri havaintoja. Siihen aikaan ei ollut internettiä, joten en voinut tarkistaa asioita sieltä. Eniten havaintoja ilmoitettiin vuonna 1909. Silloin yli 50 erillistä havaintoa raportoitiin yhden viikon ajan. Osa raportoijista olivat erittäin arvostettuja virkamiehiä. Tässä muutama havainto siltä viikolta. 3 erillistä poliisin tekemää havaintoa, jossa yhdessä poliisi oli ampunut olentoa lähietäisyydeltä. Yksityiskohtainen tarina, jossa pariskunta katseli olentoa 10 minuutin ajan makuuhuoneen ikkunasta. Henkilö, joka joutui ampumaan olentoa otsaan pelastuakseen, ilmoitus palomiehiltä, jotka olivat suihkuttaneet paloletkulla olennon alas katolta. On siis selvää, että ihmiset näkevät ja kokevat metsän lähettyvillä jotain outoa, sillä havainnot ovat jatkuneet tähän päivään asti. Mutta mitä taikka mikä se on? Onko kyseessä vain tuntematon eläinlaji vai eläin, joka on jostain syystä kehittynyt erilaiseksi kuin muut lajitoverinsa? Vai onko kyseessä sittenkin jokin yliluonnollinen olento? Oli olento mikä tahansa, niin se on vaikuttanut kaupunkiin ja sen asukkaisiin. Myöskin jääkiekkoseura New Jersey Devils on nimetty tämän olennon mukaan. Ja tähän väliin, anteeksi mun lausumistaidot, ne on ihan perseistä, mä tiiän, mutta sille ei voi mitään. Jatketaan nyt eteenpäin. Ehkäpä kaikista taruolennoista se tunnetuin ja yleisin on kummitus, taikka haamu, taikka aave, tai millä nimellä sitä haluaa kutsuakaan. Aaveisiin uskominen jakaa ihmiset kahtia. Jotkut uskovat niihin ja toiset sanovat niiden olevan aivan hölynpölyä. Tietenkin löytyy myös niitä, jotka eivät tiedä mihin uskoa. Ihmisten, jotka eivät ole kokeneet mitään yliluonnollista, on vaikea uskoa tällaisiin asioihin, mutta voin sanoa sen, että kun jotain sellaista kokee, ei enää voi olla uskomatta siihen. Aaveita on monenlaisia, kuten hohtavia, läpinäkyviä, tummia varjoja sekä ihmisen näköisiä, jotka häviävät yhtäkkiä. Omasta kokemuksesta voin sanoa, että aaveita on hyviä että pahoja, ja kun paha aave on lähistöllä, sen tuntee kyllä. Teen luultavasti myöhemmin videon omista kokemuksistani. Yleinen käsitys aaveista on se, että kuolleen ihmisen henki on jäänyt jumiin johonkin, vaikkapa rakennukseen, ja siksi kummittelee siellä. Jumiin jääminen voi johtua esimerkiksi riidasta jonkun läheisen ihmisen kanssa, joka on jäänyt selvittämättä. Myös edellisen elämän pahat teot voivat aiheuttaa kummittelemisen. Kummitusten uskotaankin olevan jonkinlaisessa välitilassa, mutta jostain syystä he eivät ole pystyneet siirtymään taivaaseen taikka helvettiin, taikka minne ikinä ovat menossakaan. Kertomuksia löytyy myös eläinten ja tavaroiden kummitteluista. Sen lisäksi myös laivojenkin on kerrottu kummittelevan. Aavelaivoiksi kutsutaan laivoja, jotka seilaavat ilman miehistöä, taikka laivoiksi, jonka miehistö on kirottu. Aaveisiin liittyy myös tietyllä tapaa poltergeistit, eli räyhähenget. Poltergeist tarkoittaa ilmiötä, jossa esimerkiksi esineet liikkuvat niitä liikuttamatta, ovet paukkuvat kiinni ja valot välkkyvät itsestään. Poltergeistin selitykseksi on arvioitu pahaa henkeä, demonia, taikka jopa itse paholaista. Skeptiset ihmiset tosin selittävät poltergeist-ilmiöt mielikuvituksella, luonnollisilla ilmiöillä sekä huijauksilla. Olen miettinyt, että jos tekisin poltergeistista oman videon, kertokaa olisiko hyvä idea. Katsojien lähettämät tarinat, kaverien kokemukset sekä omat kokemukseni vahvistavat sen, että yleensä aaveen kohtaaja tuntee aaveen ja aave on kuulunut hänen lähipiiriinsä elinaikanaan.
Voisiko tämä johtua siitä, että henkilö haluaa vielä hyvästellä ennen kuin menee minne meneekään? Haamujen mystisyyttä lisää se seikka, että välillä ihmiset kuulevat askelia, erilaisia tömähdyksiä tai jopa puhetta ja äännähdyksiä, vaikka itse haamua ei näkyisikään. Itse aaveen lähistöllä oleminen aiheuttaa kylmiä väreitä sekä ihokarvojen nousemista pystyyn. Erilaisilla mittauslaitteilla on todettu, että aaveiden lähistöllä oleminen viilentää ympäristöä ja saattaa häiritä sähkölaitteiden toimintaa. Erilaiset kauhuleffat ja kauhutarinat ovat luoneet pelottavan kuvan aaveista. Tosin kaikki aaveet eivät ole pahoja taikka halua ihmisille pahaa. Löytyy tapauksia, jossa jokin tuntematon voima on tönäissyt viime hetkellä ihmisen pois esimerkiksi auton edestä. Jossain tapauksissa taas ihminen on nähnyt aaveen, joka on varoittanut tulevasta vaarasta. Tietenkin aaveet pelottavat ihmisiä, koska se, mikä on tuntematonta, se pelottaa. Mikäli aaveet kiinnostavat ja haluat tietää niistä enemmän, niin käy ihmeessä katsomassa kanava nimeltä Aavedata. Kanavalle tulee erilaisista kohteista tutkimusmateriaalia, jossa tutkitaan aaveiden käyttäytymistä erilaisissa tilanteissa sekä pyritään saamaan tietoa tuon puoleisesta. Noita, eli ihminen, jolla on yliluonnollisia kykyjä. Kyky vaihtaa olomuotoaan, kyky luoda tulta käsillään, kyky liikuttaa esineitä ajatuksen voimalla ja paljon muita mystisiä ja merkittäviä kykyjä. Erilaisia tietäjiä kutsutaan noidiksi, kuten samaaneja, poppamiehiä ja velhoja. Noituus liittyy siis vahvasti eri heimoihin. Jopa Suomessa on harrastettu ja harrastetaan noituutta. Tunnetuimpina noitina Suomessa on Lapin noidat, eli saamelaisyhteisöön kuuluvat samaanit. Heidän tehtävänsä on parantaa sairauksia, toimia jumalien ja ihmisten välikätenä sekä torjua pahaa. Kaikki noidat eivät siis olleet taikka ole pahoja, vaikka noitavainojen aikaan 1400-1600-luvulla noitia pidettiinkin paholaisen ystävinä. Noitavainon aikana noidaksi tuomitsemiseen riitti pelkästään se, että olit köyhä. Omituista kyllä, jos olit rikas, niin siitäkin saatettiin syyttää noidaksi. Noitia taikka noidiksi epäiltyjä poltettiin ja heille pistettiin kivi jalkaan, jonka jälkeen heidät heitettiin veteen. Noituus perustuu jumaliin sekä luontoon. Erilaisten yrttien ja kasvien avulla voidaan suorittaa erilaisia taikoja. Niin sanottuun taikaenergiaan saadaan voimaa erilaisista esineistä, kuten arvokkaista jalokivistä. Myös palavat kynttilät vapauttavat energiaa noidan käytettäväksi. Noidat kunnioittavat eri elementtejä, kuten maata ja vettä. Noidilla on siis paljon erilaisia jumalia, joita he kunnioittavat. Joissain heimoissa esimerkiksi karhut voivat olla jumalallisia olentoja. Näille eri jumalille he sitten antavat lahjoja tietyin väliajoin, pitääkseen heidät tyytyväisenä. Noitien kyvyt ovat erilaiset. Heikommat noidat eivät voineet suorittaa välttämättä mitään taikoja toiselle noidalle, jos noita oli häntä vahvempi. Erilaisten rituaalien alussa noidat pukivatkin päälleen jonkin rituaalisen asun, joka tekisi heistä entistä vahvemman. Ehkä yleisimpiä taikoja, joita nämä samaanit ja muut noidat suorittavat, on yhteydenotto kuolleisiin sekä korin siunaaminen. En saa päähäni, missä olen aiemmin kuullut sanan Wendigo, mutta listaan se pääsi mukaan ja vieläpä ykkössijalle. Tämä järkyttävä hirviö esiintyy myös videopeleissä sekä televisiosarjoissa. Alkunsa hirviö on saanut alkuperäiskansojen tarinoista, joita ei ole ainakaan vielä voitu vahvistaa todeksi. Wendigo on siis peto, joka syö ihmisiä. Silminnäkijöiden mukaan Wendigo olisi karvainen, pitkä, ihmisen muotoinen, ja sillä olisi hehkuvat punaiset silmät. Wendigon kerrotaan päästävän kimeitä, pitkäkestoisia, ukkosta muistuttavia ääniä. Wendigon hajun kuvaillaan olevan erittäin järkyttävää ja haisevan kuolleelta ihmiseltä. Uskomusten mukaan Wendigoksi muuttuu, jos vahingossa taikka tahallaan syö ihmislihaa,
tai jos Wendigo muuttaa ihmisen. Wendigoilla on aina nälkä, eikä nälkä lopu ikinä. Heille ei kelpaa mikään muu kuin suolainen ihmisliha. Wendigo metsästää ihmisiä ensin ajamalla niitä takaa, kunnes he eivät jaksa enää paeta, ja sen jälkeen raatelemalla ne. Sanotaan, että ne harvat, jotka selviytyvät Wendigon hyökkäykseltä, saavat Wendigo kuumeen, jossa näkee painajaisia ja tuntee jalkojen polttelua. Kerrotaan, että Wendigolla olisi jäinen sydän, jonka takia sen voisi tappaa polttamalla. Toinen vaihtoehto olisi hopeaesineellä sydämen lävistäminen. Mistäköhän tämä uskomus on saanut alkunsa, että hopea tappaa yliluonnollisia olentoja? Esimerkiksi ihmissuden tappaminenkin luonnistuu hopealla. Erään alkuasukasheimon kertomuksen mukaan Wendigon voisi tappaa myös normaalilla veitsellä, kuten eräs metsästäjä oli tehnyt. Tähän oli kuitenkin vaadittu useita pistoja päähän. On myös tarinoita, jonka mukaan voimakkaimmat Wendigot pystyisivät hallitsemaan säätä. He voisivat esimerkiksi nostaa lumisateita ja tuoda kylmyyttä halutessaan. Samojen tarinoiden mukaan Wendigot tekisivät sen helpottaakseen saalistusta. Tämän perusteella Suomi olisi kesäisin täynnä nälkäisiä ja metsästäviä Wendigoja. He, huumoria. Kylmyys on yhdistetty monella tapaa Wendigoihin, ja siksi niiden kerrotaankin elävän kylmissä olosuhteissa sekä metsästävän kylmässä säässä. No niin, nyt on käyty läpi taas vähän taruolentoja. Kerro toki, mitä pidit videosta ja mitä video haluaisit seuraavaksi. Jätetään loppulörpättelyt nyt vähemmäksi, joten kiitos just sulle, kun katsoit videon. Se on sitten taas ensi videon pariin.